Tervetuloa uuden videon pariin. Jaha, täällä sitä ollaan taas tallissa. Viikko on kulunut melkein, kun ollaan. No ei nyt viikko, nyt on lauantai 8. päivä. Eikö mikä tänään? Lauantai 10. päivä jo tammikuuta. Onpa se äkkiä muuten mennyt tääkin vuosi jo lähtenyt käyntiin. Niin mehän tultiin silloin, no siitä alkaa olla kohta viikko, kun päästiin sitten sieltä reissusta pohjoisesta kotiin ja on tullut paljon kysymyksiä ja kommentteja, että päästiinkö kotiin, niin kyllähän me nyt päästiin. Sieltä vedettiin yhdellä istumalla Rovaniemeltä sitten Helsinkiin 800 kilometriä, vajaa 12 tuntia tai 12 tuntia pysähdyksineen siinä taisi mennä. Ja eihän se nyt kommelluksitta sitten ihan siis, lähettiin silloin puolen päivän aikaa sieltä ajelee, niin siinä Kemin kohdalla tämä auto taas temppuili. Perkule, eli tehot hävis, pakkastakaan ei ollut kuin se 16. Tultiin sitä 926 tietä sitä niinkö joen eteläpuolta ja siinä sitten kun käännytään siihen nelostielle siitä ja lähdetään ramppiin alas, vauhtia pois ja kohti rampille, niin perkule, siinähän ne tehot sitten 1-2 hävisi. No ei muuta sitten kun tien sivuun vähän aikaa pois auto, tai me syötiin sitten, siinä laitettiin ruoka, niin sittenhän ne tehot palasi ja loppu 700 kilometriä tuli ihan mitään ilman ongelmia. En tiedä, paljon on tullut hyviä vinkkejä, tosi iso kiitos, paljon keskustelukommentteja, siellä on tosi hyviä kommentteja ja syitä ja kyllä tämä talviautoilu on niinkö noissa pakkasissa, niin siellä on monella kaiken näköistä probleemaa ollut. Kommenteista voitte lukea tuosta edellisestä videosta. Se tankkihomma varmaan, en tiedä, yksi epäili, jolla on tällainen samanlainen auto, niin epäili, että hänellä on ollut ihan tutkittavanakin tämä auto, niin tässä on joku ihan vika siinä, että ominaisuus, että se näyttää sen liian vähän, että se 50 kilometriä ainakin heittää, että ei kannata luottaa siihen sitten, että se viimeinen 50 kilometriä, mitä vaikka se näyttää toimintasädettä, niin se loppuu siihen. Mutta toki voi olla myös niin, joku kertoo, että Webasto vissiin vetäsee ohi mittarin. En tiedä, kommentoikaa, jos tällainen systeemi on, että toi Webasto ottaa sitten ohi tuosta polttoainemittarista, sen takia se näyttää väärin. Mutta en tiedä sitä tehojen hävimistä, mikä homma siinä oli. Mutta palataan vaikka siihen kohta. Mulla on tuosta huollostakin pari juttua. Mutta täällä kun ollaan tallilla, niin mullahan on tässä pieni paketti tullut. Tää ei kerinnyt silloin siihen reissuun. Helisee, että siihen malliin, että olisi paskana, mutta ei ole paskana. Tästäkin taas tuli kommentoijalta, katsojalta vinkki. Kiitoksia Petrille. Katsotaan, toimiiko. Tässähän on siis tässä autossa, missä se nyt on? Täällä ehkä. Tällainen RFID avainsysteemi tuohon asuinosan oveen. Ja tässähän on vain yksi avain tullut tehtaalta. No mä mietinkin vähän, että millä hemmettiä, tämä on mullekin ihan vieras systeemi, että millä hemmettiä sitten näitä saa lisää, että pitääkö tehtaalta tilata, niin onneksi oli sitten, pitäisi lukea ohjekirjaakin tietenkin, mutta tuli hyvää kommenttia sitten, niin ilmeisesti löysin tuolta, en ole vielä kokeillut, löysin tällaisen master-avaimen. Tämä ilmeisesti sain sen vinkin tosiaan Petriltä, niin tällä pitäisi pystyä koodaamaan lisää noita avaimia. Mä en kyllä ymmärrä, miten tällaisella muovilätkällä sitä pystyy tekemään. Jos joku on fiksumpi noista RF-tekniikasta, niin voi kertoa. Mutta mulla on tosiaan täällä, avataan tämä pussi. Täältä tuli 2, 4, 10 kappaletta tilasin. Näähän maksaa alle euron kappale, mutta postituskulut 5,90. Tämä ei ole nyt se sama, mitä toi Petri vinkkasi, koska siellä olisi pitänyt tilata minimissään, oliko se nyt 20 plus postikulut plus pientoimituslisä, niin sillä olisi tullut melkein 40 hintaa.
eikä me nyt satoja lätkiä viittisi tilata. Niin katsotaan, mä nyt otin. Täällähän nämä on levinnyt. Tää kyllä voi olla, että nämä ei vörki sitten. Nämä on kyllä ihan erinäköisiä, mutta näissä pitäisi olla kyllä se sama. Nämä on tällaisia pieniä mustia. Näissä pitäisi kyllä olla se sama tekniikka. Mutta nyt on niinkö, en mä tiedä miten nämä nyt, katsotaan onko tässä joku ohje. Manual ruotsiksi. Technics data. Niin nämä on taas 125 kHz eli jotain taajuudella toimivia avaimia ja sitten nämä pitäisi olla niinku uudelleen kirjoittavia. Niin en tiedä nyt sitten, kokeillaan tuohon noin. Siis se lukijahan on, en tiedä näkyykö, tossa on se lukija. Niin nyt kun mä otan täältä pussista, näitä on nyt koodattu millään, nämä on ihan blankkoja. Ei toimi. Ei avaa ove. No sitten mulla on tällainen ihmeellinen avainkortti. Nyt se vilkuttaa tossa. Ai se on näin. Eli tällä pitää ohjelmoida toi sille, että tuossa syttyy valot ja sen jälkeen mä ihmettelinkin, että miten se vörkkii, mutta nyt mulla on siis 2 avainta, mitkä lukkoon meni. Auki. Lukko. Ei, on tää tekniikka ihmeellistä. Vedetään sitä nyt vielä kerran, jos jollain on sama systeemi. Elikkä tää pitää olla niinkö 125 hertsinen taajuus näillä lätkillä, jotta se lukee niitä. No sitten sulla pitää olla tämä avainkortti, tällainen masterkortti. Se löytyy sieltä käyttöohjekirjojen välistä jostain. Kiitos siis todella paljon Petrille, että tämän teki. No nyt mulla on tyhjä lätkä, ei toimi, ei avaa millään. Laitamme noin. Eli en tiedä miten tämä voi olla tällainen mahdollista, mutta tämä on mahdollista. On tää hienoa tekniikkaa. Joo, näinhän tuli tuo ovet ohjelmoituu sitten kunnolla saman tien. Et kiitos nyt vaan Petrille ja kun vinkkasit tästä näin. Kyllä on ihmeellistä tuo RF-tekniikka ja nyt mulla on sitten, ei tarvitse välttämättä kuljettaa avaimia mukana, kun noita lätkiä on noin paljon. Olisi kiva, että saisi sen kännykällä auki tuo ovet. Ei tarvitsisi niitä kännykässä kuljetat kuitenkin aina mukana. Mutta avaimiin niin ei ole pakko, mutta onhan tämä nyt jo huomattava parannus, tämä RFI-tekniikka, niin tuo pikkulätkä menee vaikka sitten missä mukana, eikä haittaa, jos niin häviikää, se voi ilmeisesti kuollettaakin, että se ei toimi tuohon oveen ja harva nyt varmaan äkkiseltään löytää sen tuohon oveen. Toki näissä printtereissähän on se kännykkäkäyttö, etäkäyttö, Mersun se Mercedes Me-palvelu, mikä toimisi meidänkin edellisessä autossa todella hyvin, eli että pystyy avaamaan ovet sitten vaikka toiselta puolelta maapalloa, ei tarvinnut kantaa avaimia mukana. Tässäkinhän se on tietenkin ja on hyvä, mutta kun tämä on integroitu, niin tässä ei olekaan sitä ovien kaukolukitusta eikä avaamista, niin se on kyllä, se on niin kuin hölmö. En tiedä miksi, jos joku katsojista tietää miksi tämä ei ole, niin otan taas ilolla vastaan kommentit, vaikka pystyisikö sen jotenkin ohjelmoimaan. Meinasin kyllä laittaa, että laitan sen sellyn, no sehän sitä kotiautomaatiota tai muuta, sehän on tulitiku askin kokoinen ohjainrele, mitä pystyy netin yli käyttää, kun tässä autossa on kuitenkin vakkarina netti, niin tuollahan on koettaollut se kytkin, millä saa niin kaikki ovet lukkoa auki, niin siinähän on ihan perinteinen johto, niin siihen releeseen kyllä, tai siihen pystyisi kyllä laittaa se sellyn, sitten sitä pystyisi käyttämään niin verkko yli availe ovia kännykällä
sulkee ovia. Ja voi olla, että rakentelee jotain muutakin. Katsotaan nyt, se on 19 € maksaa se sellin ohjainboksi tai se laatikko, että ei se nyt konkurssia tee. Joo, mutta sellaista, mutta vielä en voi kuin ihmetellä tätä tekniikkaa, miten tämä RFID voi toimia, mutta on kyllä ihmeellistä. Mutta se toinen probleemahan liittyy tähän jääkaappiin, eli sehän siellä kuumeni sitten, tai ei kuumennut, no jääkaappi kuumeni, koska oli niin kova pakkane, että tuosta kun pakkanen hyötää tonne, niin kaasuominaisuudet loppuu. Okei, noihin myydään niitä valmiita suojia, ja mullahan oli se teippiviritelmä, minkä tuossa edellisellä videolla näittekin, mutta nythän mä sitten vaan leikkasin, vähän muotoilin uudestaan, ja tää nyt kun tätä telttapatjaa täällä kotona oli, niin ei tarvi enää teippailla toho, vaan katsotaan, se menee kyllä heittämällä tonne, niin ei maksanut käytännössä tää viritelmä mitään. Taas tuo auki. Nää tietenkin kun pakkasessa alat avaa, niin näähän varmaan paskana. No, noin. Laitetaan toi pois. No näytetään, jos joku ei ole nähnyt, haluaa katsoa, että miltä toi tekniikka tuolla näyttää. Eli tuollahan tapahtuu se itse palo, kaasupoltin tai se, missä se polttaa höyrystä. En ole ala-ammattilainen tossa, mutta niin olen ymmärtänyt. Tätä ilmeisesti pitää joskus myös sitten putsata. Se liekki syttyy tuolla ja sitten se höyrystää sitä. Ja siinäkin tuli vinkki toiselta katsojalta, että ehdottomasti kesäksi tänne pitää laittaa se tuuleti, koska kuumilla säillä, sitähän moni on sanonut kuumilla säillä, niin sehän ei sitten toi kaappi taaskaan kylmene, eli kaasun ominaisuudet loppuu siinäkin sitten. Eli pitää joko ne Dometikin omat tuulettimet laittaa, tai sitten joku tietokone tuuleti ohjattuna, lämpötila ohjattuna releellä. Katsotaan, siihen voidaan palata vielä sitten. Mä en tiedä, täällä piti vissiin, täällä on valmiit. Olisikohan täällä jopa ihan valmiit johdotkin, en tiedä, tuohon boksiin, mihin sen tuulettimen sitten saisi kiinni. Mutta siihen keritään palata. Mutta siis tämähän on hyvin yksinkertainen eikä maksanut mitään. Leikataan vaahtomuovin palasta. Tai mistä nyt haluukin, tää on mulla 10 millistä tätä telttapatjaa. Tässähän on reunat valmiina, niin tämä ei mihinkään mene. Eli tämän kun törkkäsee, mulla on tänne näin. No, onpas tiukka sovitus. Ja sehän ei tosta lähde mihinkään, se ei pääse tonne tippumaan mitenkään. Nyt se on siinä. Mä jätin sen verran, että tuossa on sormen mentävä aukko, että se ilma pikkasen kiertää. Mihin mä laitoin koko sen tämän, niin tämähän pystyy ja tämä menee sitten tähän näin. Ei ole enää teippiviritelmiä, se on siististi tuolla. Eikä varmasti kylmä. Ei varmasti kylmä. Häpise sinne. Tässä on vinkki vitonen kaikille, jotka meinaa netistä tilata. Maksaisiko ne nyt 20? On ne kalliita. 70 taisi olla ne ihan alkuperäiset osat. Mutta tämä on ilmainen vinkki kaikille. Eli halvalla ei maksa. No, jos jotain mitä himasta löytyy telttapatjaa ja muuta, niin toimii jääkaappi kovilla pakkasilla. Yläritiläähän ei kannata sitten tukkia, että sieltä se ilma tulee, ei silloin väliä sitten. Niin oli halpa ja hyvä. Joo, kyllähän se kahvi jotenkin maistuu täällä autossa paremmalle, mutterikahvit. No, välikahvit, että
tuli nämä avaimet tosiaan nyt ohjelmoitua ja voin laittaa tarkempaa tietoa, jos joku haluaa, mistä nämä tilasi ja nämä muut, niin pistetään hyvä tieto kiertoon, mitä on itse saanut. Niin sellainen kiertoo, mutta kato, ai niin, mun piti näyttää, tääkin, nyt on pakko näitä kaikkea, laitetaan tästä tämä Mercedes Me-sovellus, ja sitten mä laitan ton, niin katsotaan tästä kännykältä, niin joku voi taas mulle vinkata sitten, nyt se äänittää näyttöä, mennään tonne Mersu Me-sovellukseen. Tästä näin. Niin täällä on 130 kilsaa, tankillakin pääsee taas loppuun. No ei, mä tankkaan tossa noin. Ja sitten tässä on se ovet auki. Niin tämähän pitäisi toimia niin, että tuosta kun siinä edellisessä mulla toimi silleen, niin mä sain kiinni auki, niin tää herjää nyt koko ajan yksi ovi avattu. Eli tuosta kulmasta apukuske ove, mitä ove ei edes ole, kuin tämähän on täysintegroitu. Eihän tossa nyt mitään ovea ole. Ei ole. Niin, jos joku tietää, että miten tän saa ihmeteltyä pois päältä, niin sittenhän se on hyvä. No, niin ja täällä on niitä muitakin tietoja sitten. Seisonta, lämmitys, seisonta, tuuletus. Mun pitää tossa nyt laittaa vielä. Ai niin, tankkaa polttonestettä. Tämähän ei tosiaan nyt toimi tämäkään, koska täällä on mulla liian vähän dieseliä. Tää alkaa olla vittu surkuhupaisaa tämä homma. Mutta täällä on tää seisontalämmitys. Ja sitten tietenkin tuo karttatieto, matkatiedot, auton tila, määräaikaishuolto on tosiaan, puhutaan siitä ja kohta, niin se on kohta, Mobilo aktiivinen akku, AdBlue:ta ei ole 24% jäljellä, mutta mä lähden tästä, Motonetti on just auennut, niin mähän lähden tästä hakemaan sitten AdBlue:ta täyteen. Joo, mutta tälleen, niin tää olisi kyllä niinkö hyvä, kun tästä sais sitten vielä noin ovet auki ja kiinni. Niin täällä on kartta, digitaaliset lisäpalvelut. En vartiointipakettia tarvi, mutta kaikkea muutahan sitten täällä on kartoista, navigaattorista, hälytyksistä, YMS sitten jäljellä. Valotkin saa tästä päälle, jos haluaa. Joo, mutta mä juon nämä kahvit ja katsotaan, tuolla on kyllä sellainen lumimyrsky aamulla, kun tuli, niin se oli vähemmän, mutta olihan se yöllä satanut ihan niin kuin reippahasti, niin lähdetään käymään siellä Motonetissä hakee se AdBlue ja katsotaan, jos sieltä tarttuu jotain muuta mukaan. Ja sitten puhutaan vielä tuosta tulevasta huollosta. Juttelin tuossa tosiaan Vehkalan Mersun huollon kanssa, niin lähdetään käymään. Mä hörppäsin tosiaan nämä kahvit ja lähdetään käymään siellä Motonetissä. Pannaan auto lämpeet tuolla noin. Siellä on sellainen sade ja tiedetään, että tämä ei ole mikään kirotapaaminen. Joo, on aika keli. No onneksi täällä on lumityöt tehty, mutta kyllä sitä lunta on paljon tullut hetkessä. Ja tässä nyt tosiaan Motonettia ajellaan, käydään hakemaan sitä urtsua, niin puretaan, niin säiliö AdBlue:ta, niin tollanenhan kävi tässä Tanjankin autoon lasipaskaksi. Ei enää edes porata kuntoon. Mä kävin jo näyttää siinä meidän kellarissa, niin se on levinnyt. Se kerkesi lähti leviä heti ja sitten se on tuolla ihan reunassa toi reikä, niin talvinen keli, hyvä. Laitetaan
Paholaisen nestettä. Paholaisen nestettä. AdBluet. No ei, onhan se tää ihan OK-ainetta. Näin, no nyt on AdBluet laitettu. Niin tosiaan piti palata siihen huoltoon, soittelin sinne Veholle, kun tässähän on tosiaan maaliskuussa on sitten se ensimmäinen huolto päivämäärien mukaan. Kilometrejä olisi jäljellä vaikka kuinka paljon, mutta ensimmäinen huolto tässä nyt se 16 000, reilu 16 000 kilsaa, niin mä en ruvennut itse edes vaihtaa öljyjä, koska se nyt on sitten pari viikon päästä mulla se huolto, eikä kerkeä varmaan sitä ennen ajelee mitään. Näin, mutta juttelin sitten, toki tehdään sen normaali sprinteri, ensimmäinen huolto, öljynvaihto, ja nyt on Mersu muuttanut sitten sprinterin osalta niin huolto-ohjeistusta, eli ensimmäisessä huollossa vaihdetaan vaihteistoöljy. Että näin, niin ihan hyvä, lähdetään sinne Lofoteille sitten sen melkein käytännössä sen huollon jälkeen, niin on öljyt vaihdettu, suodattimet ja vaihteistoöljykin on vaihdettu, muistatte sen viime talvisen Ruotsin reissu, kun jäätiin sinne Kapellskäriin, kun vaihteisto sanoi sopimukseen irti. Mutta sitten mä juttelin siitä, kun oltiin tuolla pohjoisessa ja auto vähän ihmetteli ja yskiä, ei ollut tehoja, mutta sehän katsoi heti siinä etänäkin ja näinhän nyt itsekin, ettei tuossa vikavaloja syttynyt, niin mitään vikavaloja ei ole muistissa, paitsi se dieselin loppuminen, se siellä näkyy, mutta eihän sen pitäisi vaikuttaa. Että en tiedä, sanoin, että ei nyt kannata mitään välijäähdytintä ja muita alkaa. Et tietenkin nyt siinä vaihtaa se ilmanputsari ja muut, niin katsoo sitten, kun öljyt vaihdetaan, mutta ei pitäisi olla mitään ihmeellistä. Mutta nyt tulee se pihmi, mikä mun pitikin sanoa. Näissähän on sitten takaisin kutsu sprinttereissä. Ei ole sellainen että se olisi tehtävä välittömästi, vaan se tehdään sitten seuraavassa huollossa. Mä en kirjoittanut sitä ylös, niin en mä nyt sitä tarkkaan muista, mutta ei ole ihan pikkuhomma näissä autoissa. Eli siellä on joku putki moottorin päällä, tällainen joku juttu, ja ne niin varuiksi vaihdetaan. No siellähän oli ollut yksi tällainen integroitu auto huollossa sitten tuossa jokin aika sitten. Ei kyllä sanonut mikä malli näistä sit hymereistä oli, mutta sinnehän ei sitten sitä pysty vaihtamaan, kun tässähän tätä kuvaa. Mä oon aikaisemminkin kuvannut, kun toi konepeltihan on tollanen 15 senttiä, että ei sinne oikein kirurgin kädet pitäisi olla, että sieltä alat jotain vaihtelee. No tässä on ehkä pikkasen isompi kuin niissä toisissa malleissa, en tiedä pystyykö vaihtaa vai ei. Se sanoi, että katsotaan sitten, että se on vajaa tunnin homma, kun se periaatteessa vaihdetaan ja se menee tosiaan tehtaan takuuseen ne putket tai mitkä siinä nyt olikaan, mitä pitää vaihtaa takaisin kutsuu. Eikä sinänsä nyt vaikuta ajamiseen eikä reissaamiseen, että ne voi olla, mutta jos ei sinne niin pääse vaihtamaan sitä hommaa tuosta aukosta, niin kone pitää tiputtaa alas. Eli sitten ne oli siinä edellisessä, tai mikä oli aikaisemmassa, niin ainoa vaihtoehto vaihtaa tehtaan ne takaisinkutsuosat, niin on tiputtaa kone alastosta ja sitten vaihtaa. No, sehän menee nyt sitten kuitenkin tehtaan piikkiin, mutta on kyllä, sanoisinko, että pientä hommaa on kyllä, että tiputtaa kone alas ja takas, niin ei se nyt ole ihan silleen aina, että no teenpä tuossa iltapäivällä sen ja laitan ne putket jo takaisin. Pitää nyt katsoa, kun mä vien sinne silloin 20. päivä, että mitä toivotaan, peukut pystyy, ne pystyisi se vaihtaa. Mutta jos ei, niin sitten se on jossain vaiheessa silleen, että kone tiputetaan alas ja vaihdetaan ne osat. No, sinänsä hyvä, että Mersu hoitaa ne hommat ja muut, mutta on kyllä hommaa siinä. Joo, mutta katsotaan millaista videoa ja mitä tulee seuraavaksi. Ehkä sitten palataan, kun mä oon käyttänyt silloin, oliko se 20. päivä siellä huollossa, niin voihan mä sen jälkeen jonkun pikku videon tehdä, että miten tuolle takaisin kutsulle kävi. Ja siinähän sitten meidän reissukin melkein lähenee, niin tulee sitä liveäkin sieltä sitten. Ja katsotaan, kai näitä tallivideoitakin voisi tässä ihmetellä varsinkin noista ilmajousista,
noista punnituksista ja sitten noista etäkäyttöhommista on kysytty, niin ehkä voisin katsoa, kun kerkeen, niin tähän niistä videon. Mutta kiitos, kun kommentoit. Kiitos tosi paljon edelleen vielä siitä viime videon kommentoidusta ja tosi hyvistä vinkkeistä. Tsemppiä kaikille, jotka painaa tuolla pakkasessa näillä autoilla ja ongelmia tuntuu vähän niin kuin olevan siellä ja täällä. Ja se on sitten muuta kuin kiitos ja se on seuraava video. Moro!